Tervehdys! Tässä suurena veropäivänä viikolla monen maailmankuva heitti Voltin, kun suomalainen teknologia-alusta yritys Volt myytiin Amerikkaan laskennallisesti 7 miljardilla eurolla. Niinhän siinä kävi, että moni, joka vielä äsken kantoi huolta Volt-lähettien työoloista, äityi hehkuttamaan suomalaisen kasvuyrityksen huikeaa menestystarinaa. Mutta mahtaneeko se kaveri, joka joskus viime vuosituhannella keksi pizzataksin, nyt miettiä, että olisiko sittenkin kannattanut vielä kehitellä ideaa vähän pidemmälle? Miksi muuten pizzataksi aikoinaan kuskasi vain oman firman pizzoja, eikä kaikkien firmojen pizzoja? Miksi sillä pizzataksilla ylipäätään muuten oli oma pizzeria? Olisi vaan kuskaillut. Koronaministeri Krista Kiuru on nyt useampaankin otteeseen julistanut, ettei myrskyssä pidä jäädä odottamaan luotsia, että ne paikalliset kipparit kyllä tuntevat parhaiten sen tien satamaan. Kokeneiden kiuruloogien mukaan tällä yritetään sanoa sitä, ettei alueviranomaisten pidä jäädä odottelemaan valtakunnan tason linjauksia, mutta valitettavasti suomeksi tämä kiurismi tarkoittaa sitä, ettei aluehallintoviranomaisten pidä kuunnella paikallisia terveysviranomaisia. Krista, se luotsi on juuri se paikallinen kippari, joka parhaiten tuntee sen satamaväylän, joka ikisen kiven murikan. Meiltä kysytään, onko siinä mitään hyvää, että Valko-Venäjän sotilaat kärräävät Lähi-idästä tulevia ihmisiä EU-ulkorajoille, Liettuan ja Puolan rajalle. Sivuuttakaamme nyt se, että eikö jos muuten EU-maa Unkari tehnyt tätä ihan samaa 6 vuotta sitten kärätessään porukkaa Itävaltaan. Mutta on tässä jotain hyvää, nimittäin ainakin se, että Puolaa näyttäisi pitkästä aikaa kiinnostavan Euroopan unioni. Ähtärissä huolehditaan siitä, että pandat käyvät kalliiksi ja on väläytetty jopa sitä, että pandat saatetaan joutua palauttamaan Kiinaan. Voi! Panee kysymään, että miten pandojen keskustelu eroaa siitä keskustelusta, mitä taannoin käytiin Tampereen Särkänniemen delfiineistä. Eli onko delfiinisarjassa jotenkin eri säännöt kuin tässä pandasarjassa? Missä ovat nyt ne, jotka huolehtivat pandojen oikeuksista yhtä pontevasti kuin aikoinaan delfiinien oikeuksista semminkin? Kun pandoilla näyttäisi olevan potentiaalisesti hiukan näitä ulkopoliittisia tai ainakin ihmisoikeusongelmia enemmän kuin delfiineillä. Tosin ehkä ihmisoikeudet ja pandaoikeudet ovat eri asia. Pysykää turvassa.